Taiteen rooli ilmastokriisissä? No varmasti semmosena ihmisten ajattelua herättävänä valtavana voimana. Mulle taide on ensisijaisesti aktivismia. Mä tarkoitan sillä ehkä sitä, että taide on tekemisen tapa, että taide ei ole vain joku tuote, joka syntyy, että nyt tässä teen tämän taiteen ja sitten meillä on tämä taide, vaan mä koen, että taide, ainakin toivottavasti mun taide on tapa niin kuin käsitellä maailmaa ja jäsenellä maailmaa ja myös niin kuin näyttää ehkä sellaisia puolia, mitä ei pysty näyttämään millään muulla kuin taiteen keinoilla. Viikon kerran varmaan ihan tyyliin lehdestä, että olisiko ollut ihan Valkeakosken Sanomat tai joku silleen, että ruvettiin puhumaan, että täällä otetaan jotain testiporauksia ja silleen, että se oli jo niin pitkällä se homma, että se oli varmaa, että se kaivos tulee. Tää oli metsä, missä oli aina marjoja hirveästi ja noita sieniä hirveästi ja sit silleen. Sitten täällä on tämmönen pläjäys. No alkuperäinen suunnitelmahan oli se, että oltaisiin saatu ennen kuin se kaivos aloittaa toimintaansa, niin kuin pysäytettyä se koko juttu. Mutta sitten kun se ei ollut mahdollista enää, niin sitten suora toiminta oli ehkä just sitä, että saadaan niin kun tehtyä se toiminta vaikeammaksi, jotta joko se pitäisi lopettaa kesken tai sitten tuli oikeasti tarve toimia, koska tuntuu, että sitten siihen järjettömyyteen kaipaa ehkä sitä lohtua ja se lohtu tulee siitä tekemisestä ja siitä, että oikeasti yrittää vaikuttaa asioihin, mitkä on niin kuin näinkin hölmöjä. Ja just se perspektiivi, että jos näin pienen määrän takia tehdään tämmöinen tuho. Me ollaan tämmöisessä lempimetsässä, eli Lempäälän ja Pirkkalan välinen metsä Matojärven rannalla. Tuohon on suunniteltu tuohon mäen päälle 200 metrin päähän moottoritien linjausta, puskiaisten oikaisua. Vaikka meillä ei näennäisesti ole nyt hätää ja on plus 18 astetta ja 100 vettä tässä, niin ei voi olla niin itsekästä ajattelua, että kyllä me voidaan pamauttaa rahat meidän taskuihin tekemällä ne hienot yritysalueet tänne. Ei meillä ole väliä, ei asukkailla ole väliä, ei ilmastonmuutoksella ole väliä, ei luontokadolla ole väliä. Ja tänä monimuotoisuuden vaalimisen aikakautena, kun nimenomaan pitäisi pitää kiinni siitä, että ei tuhota, kaadeta, tyhjennetä, asfaltoida sitä metsää, niin tämä on niin kuin älyttömin hanke, mitä voi olla. Eli tässä on ollut tosi aktiivisia paikallisia, niin pirkkalalaisia kuin lempääläläisiä. Ihan yksityishenkilöitä, jotka
jotka haluaa suojella tätä mettää. Ja Suomen valtiolla on mahdollisuus vaan sanoa, että sori, ei turhia moottoritiehankkeita, ei mitään järkeä tuhota metsää ja huonontaa asukasviihtyvyyttä sillä. No ainahan, tai sitten siinä oli ollut pitkään oli se, että kun me ei saatu tätä kaivostoimintaa, niin kuin, että se käynnistyi ja se jatkui sen 2 vuotta, niin on vähän semmoinen epäonnistunut olo. Ja samalla ehkä sen on käsitellyt, että oikeasti me vaikutettiin asioihin ja siitä on seurannut hyvää, mutta että me ei tässä paikassa niin kuin pystytty tekemään tarpeeksi. Niin sitten tulee semmoinen riittämätön olo ja semmoinen, että mitä tarkoittaa antaa kaikkeensa tai mitä olisi voinut vielä tehdä tai muuta. Mä ajattelen, että ikinä ei ole kyse vaan yhdestä ihmisestä, koska musta tuntuu, että tosi monella on jotenkin sellainen tuska ja epätoivo siitä, että minä olen vain yksi ihminen, kuinka minä voin tehdä tälle asialle mitään. Mutta just niin kuin mä sanoin, niin kyse on aina yhteisöistä, kyse on aina meitä itseämme isommasta asiasta. Ihan siis käytännön tasolla tämä tarkoittaa esimerkiksi sitä, että jos vaikka yksi ihminen alkaa vegaaniksi, niin ei se ole vaan silloin sen yhden ihmisen elämään vaikuttava valinta, vaan silloin se asia on näkyvämpi, se on enemmän esillä niin monen ihmisen elämässä kuin kuinka monen ihmisen elämässä se yksi ihminen on. Et yksilön valinnat on aina sitä yksilöä isompia ja se on tavallaan jotenkin sellainen, millä mä haluaisin niinku kannustaa ihmisiä tekemään parempia valintoja itselleen ja yhteisöilleen ja ympäristölleen, koska ei ole kyse vaan itsestä. Se oli merkittävää ainakin, että me nähdään se järjestäytyminen tietyllä tapaa tapahtui täällä paikallisten kesken. Ja suurimmalla osalla meistä ei ollut mitään kokemusta mistään aktivismista tai suorasta toiminnasta. Mutta sitten se meidän toiminta siinä toi myös tätä ihan globaalilla tasolla sillai kartalle, että Suomessakin on tällaista. Ja että myös jotenkin, että täällä on aktivisteja toimintaa vastaan ja että saatiin asioita ehkä eteenpäin ja tosi paljon sitä tietoa lisää. Jotenkin se semmoinen, että mitä enemmän myös asia oli esillä, sitä enemmän sitä puhutaan, sitä enemmän ihmisillä on tietoa. Niin ehkä se oli se sitten tärkein juttu, mitä siitä sitten tuli. Samaa, kun on kyse kodeista, katoista päiden päällä, lämmöstä ja turvasta, kun täällä alkaa olla enemmän pimeitä. Mä tosiaan itse tituleeraan itseäni sanataiteilijaksi, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että mä kirjoitan lavarunoja. Mä kirjoitan nimenomaan esitettäväksi tarkoitettuja runoja, koska mun mielestä kieli ja se millä tavalla kielellä voidaan vaikuttaa maailmaan on ihan todella merkittävää. Et niin kieli kuin koko taiteen konseptikin, niin siinä ei ole kyse vaan siitä, että jotenkin esitetään maailmaa, vaan myös rakennetaan maailmaa. Ja esimerkiksi tässä Elokapinan kontekstissa ja tässä Toivo Elossa tapahtuman kontekstissa se tarkoittaa sitä, että rakennetaan sellaista maailmaa, mikä me halutaan nähdä. Sitä, että rakennetaan toivoa, rakennetaan maailmaa, joka on olemassa. Tässä tilanteessa niin kuin mä koen, että ihmiskunnan ja sivilisaatioiden historiassa kautta aikain taidetta on tarvittu siihen toivon herättämiseen, mutta myös jotenkin ravisteluun, koska taiteilijat on yhteiskuntien historiassa ollut niitä tyyppejä, jotka ravistelee ja niitä tyyppejä, jotka sanoo ja huutaa ja tekee näkyväksi. Tuommoisilla sananparsilla, mitä niin kuin julkiset taiteilijat, joilla on tuhansia seuraajia
ja pienet taiteilijat, joilla on 2 seuraajaa tai 1 seuraaja, niin ne saa varmasti niin kuin sitä ihmisten päänsisäistä palstatilaa käyttöön ja edistettyä sitä asiaa, että me ollaan yhdessä täällä, meidän pitäisi yhdessä vaalia luonnosta ja meillä on vielä kaikki resurssit ympäristötuhoon, ilmastotuhoon, ilmastonmuutoksen hidastamiseksi, ainakin hidastamiseksi. Ja siksi me ollaan varmaan täällä, mä soitin viime kesänä täällä 17 konserttia yksin ja ystävien kanssa puille. Niin mäkin on toivonut, se oli ainut niin kuin se mitä mä toivon, että ne puut saattais nauttia sitä mun musasta tässä projektissa. Ja se, että Sanakiirissä tulisi tänne metsiin ensimmäistä kertaa väkeä, edes 1. Tuli 10, tuli varmaan yli 100 niin kuin ensikertalaista, joka oli ihan mahtavaa. Semmoista, että kuulkaa tämmöistä metästä. Ei ole olemassa mitään meistä erillistä luontoa. Kaarnaksi taipuneen ihon takana käy kylmä tuuli ennen kudosta. Ihminen on ainoa eläin, joka päättää pettää itseään. Huojuu kuin lahonnut puu, jonka koloista ei enää keväisin lähdetä lentämään etelään päin, kun kääntää pään. Voi nähdä, miten globaali pohjoinen päättää meidän kaikkien puolesta. Kaiken yläpuolella on kai helppoa lukea ruudulta tarinoita. Sellaisia tarinoita, joissa pussieläimet pakenevat palavien rankojen alta aina jossain muualla. Sellaisia tarinoita, joissa taivas on tulessa aina jossain kaukana. Sellaisia, joissa savun sankkojen seinien takana on aina vaan kasvoja, joita kohti ei koskaan tarvitse katsoa. Ei ole olemassa mitään meillä täällä, jossain toisaalla. Meidän yhteinen koti on tulessa. Onko sulla tulitikkuja vai vallankumous sun taskussa? Kiitos.